Mä oon Kimmo Kemppi, 33-vuotias ja asun Helsingissä. Mä kuvailisin itteeni, että mä oon luonteeltani semmonen melko rauhallinen tyyppi, johon on helppo tutustua. Mä saatan aluksi esimerkiksi uusissa porukoissa olla vähän semmonen sivusta tarkkailija, mut sitten kun muuhun oppii tutustua, niin huomaa, että mä oon semmonen melko rento ja reilu tyyppi, joka tulee kyllä kaikkien kanssa hyvin toimeen. Mun elämän tärkeimmät asiat on ehdottomasti terveys, perhe ja läheiset. Noin kolme asiaa kun on kunnossa, niin mun mielestä sillä pääsee jo aika pitkälle. Sen lisäksi totta kai mulla on unelmia. Mä haluaisin löytää semmoisen työpaikan, mikä on aina kiva lähteä joka päivä. Ja mä haluaisin myöskin käydä jokaisella mantereella maapallolla. Toistaiseksi on vasta Euroopassa ja Aasiassa käynyt, mutta onhan mulla tässä aikaa toteuttaa. Vapaa-aika menee aika lailla urheillessa. Mä tykkään käydä paljon kuntosalilla, käydä paljon lenkillä ja liikkua ulkona varsinkin kesäsi. Sen lisäksi mä tykkään kuunnella musiikkia vähän eri muodoissa. Käyn paljon keikoilla ja festareilla ja soittelen välillä kotonakin omilla musiikkivehkeillä. Musaa tulee kuunneltua oikeastaan valtaosa päivästä. Sen lisäksi totta kai välillä voi heittää vähän viihteellekin ja ei kannata elämää ottaa niin vakavasti. Treenataan hyvin ja välillä voi vähän juhlistaakin ja ottaa muutama oluen vaikka. Mulla on tässä 33 vuoden aikana kertynyt aika paljon työkokemusta eri aloilta. Sitä kautta mä oon saanut myöskin perspektiivi, että mitä kaikkea mä halusin tehdä. Ja ehdottomasti mä haluan tehdä semmoista työtä, mikä tuntuu mieluisalta. Siinä on kiva lähteä joka päivä. Ja se on hyvä, että mä oon saanut erilaista näkökulmaa erilaisista töistä. Ja mä uskon, että se on mun vahvuus myöskin, että miksi mä oon niin hyvä työntekijä. Mä uskon siihen, että kaiken voi oppia oikealla asenteella ja työstä kun työstä selviää juuri sillä tavalla. Ja mulla sitä asennetta löytyy, eikä tästä hyvästä kondiksesta ainakaan haittaa työnteossa. Susi, kun mä menin, rakastuin